opiskelemaan lasten ja nuorten erityisohjaajaksi, eli LANUun. Kyllä. Niin mikä siinä oli sulla ajatuksena? No, olin työskennellyt koulunkäynnin ohjaajana 3 vuotta. Ja sitten elämäntilanne oli silleen, että lapset olivat aikuisia ja lentänyt pesästä ja ei ollut sitä ammattitutkintoa, niin sitten niin kun se kiinnosti lähinnä ja lapset ja nuoret, kun olin ollut vanhustyössä 10 vuotta ennen sitä. Mm. Eli siitä se ajatus sitten lähti. Mietityttikö joku asia tässä monimuoto-opiskelussa? Mietitytti aika paljonkin silloin alakun, että mitä se niin pitää sisällä ja se opiskelema oppiminen ja tämmöinen, että kun ei ollut ollut siinä opiskelijamaailmassa pitkään pitkään aikaa. Eli alkuun varmaan oli jonkinnäköistä tuskaa? Kyllä, kyllä oli semmoista, että saahan nähdä, että en valmistu ikinä. No, mutta valmistuit kuitenkin, niin kyllä. Minkälaista asiat sitten tavallaan niin kuin kantoi sitten sitä opiskelua? No sehän lähti jo silloin ensimmäisenä lähipäivinä, että meillä oli semmoinen hyvä ryhmä ja me ryhmäydyttiin jo heti, että sen ekan päivän jälkeen jo tuli niin kuin hirveän paljon niitä tuttuja ja sitten niin kuin jokaisella oli niin erilaiset lähtökohdat ja taustat, se antoi jo niin paljon sitä potkua, että niin kuin itselle, että ahaa, ja että niin kuin varmaan saa tukea, niin kuin ryhmän tuki on tulevaisuudessa tärkeä. Mm. Ja oliko sitä ryhmän tukea? Kyllä niitä jaettiin, niitä tuntemuksia, että jollakin oli joskus, että nyt ei jaksa ja nyt ei tästä päästä eteenpäin. Toinen sitten sanoi, että eiköhän vain mennä, että niin kuin tsempattiin ja sitten aina, että noinko sä tosissaan ajattelet, että tästä mä näin, että kyllä, että minulla on ollut ihan samanlaisia tuntemuksia. Ja kyllä se ryhmähenki oli niin kuin valtava siinä meidän ryhmässä, mikä erityisesti niin kuin jää mieleen. Mm-hmm. Onko jotain muuta sitten, mitä opiskelun aikana jäi mieleen, oivalluksia tai haasteita? No, mulle mieleen painuvinta oli nämä työharjoittelujaksot. Minulla on se tilanne, että kun minulla ei ollut niinku sitä vakituista työpaikkaa, että mä saan niinku itse valita, miltä tuntuu. Että ja valihin semmoisia paikkoja, joissa en ole ikinä ennen ollut, että niinku tulisi jotain uutta ja oppisi uutta. Tuliko sieltä uutta? Tuli paljon uutta. Että olin tuossa seurakunnan päiväkerhossa työharjoittelujakson ja siellä oli niinku alle kouluikäisiä. Ja sitten hyppäsin sieltä sitten tuonne nuorisotoimeen, että olin sitten nuorten parissa, että nuorisotalolla ja vajaatoiminnassa mukana. Ja se antoi taas ihan oman maailmansa. Siellä alkoi se teini-ikänä kyllä. Mutta hyvin tulin toimeen sille ja pärjäsin niiden nuorten kanssa, vaikka ne kokeili kyllä ihan kaikkensa, mitä pystyy kokeilemaan. Ja teit sinne sen kehittämistehtävän sitten sinne nuorisotoimeen. Niin joo. Mikä sulla oli siinä se kehittämistehtävä? No, mulla oli se kartoitit niitä, eikö sulla se kysely? Joo, niin oli, siinä oli niitä alle 18-vuotiaita nuoria. Ja niiden niinku niitä harrastusmahdollisuuksia ja niitä, että mitä voitaisiin niinku lisätä. Mm. Ja sitä mielekästä tekemistä, että kun oli niitä erinäköisiä, mitenkä se nyt sanotaan. Mutta tavallaan niin, että miten nuorisotoimi voi sitä omaa palvelua kehittää, niin että vastaa paremmin niitä nuorten toiveita. Niin kyllä. Eli niin kuin haastattelin nuoria ja niiden pohjalta sitten mietittiin niitä asioita. Kehittämisen osuus. Niin kyllä. Joo. Ja sitten? Mitenkä sitten matka jatkuu nuorisotoimista? Sitten matka jatkuu monikulttuurisuusosioon, joka jännitti tosi paljon. Että sitä vähän niin kuin venytti, että mitenköhän tuo oikein selvittäisi. Että siinä on niin paljon sitä asiaa jo teoriassa. Että sitten ajattelin, että lähden tuonne ammattiopistolle maahanmuuttajaryhmään sinne harjoittelemaan. Ja eikö ollut niin, että se oli
se oli niin, että sulla ei ollut aikaisempaa niin kuin tavallaan semmoista ammatillista kokemusta monikulttuurisuudesta laisinkaan? Ei minkäänlaista. Ei. Ennakkokäsityksiä oli siitäkin edestä. Niin kuin sillä tavalla, mutta lähdin sitten sinne ja sehän sieppasi mukana ihan oikeasti, että se tuntui heti, että jes, tämä on antoisata ja haastavata ja tosi mielenkiintoista. Ja sieltä oppi paljon niiltä opiskelijoilta ja opettajilta. Ja muuttiko omaa asennoitumista monikulttuurisuutta kohtaan? Kyllä muutti ja ajatusmaailmathan niin kuin, ja ne ennakkokäsitykset, niin ne murentui ihan täysin. Että ajattelen tänä päivänä ihan eri tavalla. Ja olen työpaikkojakin kahtanut sieltä suunnalta, että niin kuin vastaanottokeskus tai tämmöinen voisi olla minun paikka, että se antaisi. Ja minä voisin toteuttaa sinne niitä omia vahvuuksia, mitä on kehittynyt opiskeluaikana. Ja huomasit sen opiskeluaikana? Kyllä, huomasin. Joo. Oliko jotain muuta, mikä antoi sulle oppia itsestäsi tai vahvisti sinua? No sitten oli nämä koljuviralla vietetyt, mitenkä se nyt sanottaisi? Insights-päivät. Insights-päivät ja siellä niin kuin perehdyttiin tähän omaan persoon 2 päivää. Ja sieltä sain kanssa varmuutta ja vahvistusta ja käyttäytymismalleihin ja eri värien. Erilaisten persoonien. Ja erilaisten, että eri värien. Mitenkä sen nyt sanoisi? Että kun ne värit oli, kuvasi niitä erilaisia persoonia, niin kuin eri persoonien siihen kohtaamiseen niin ja ymmärtämiseen. Niin kyllä, että oppi niin kuin ymmärtämään eri värisiä persoonia. Ja ennen kaikkea itseeni, että mitenkä niin kuin, miksi toimin tällä tavalla. Ja sitten niin kuin avarti sitten niitä toisia värejä. Että käytiin niitä keskusteluja sitten, että oppisi niin kuin sitä vuorovaikutusta niin kuin ymmärtämään paremmin. Se oli erittäin avartava ja niin kuin tuli semmoinen itsevarma olo niin kuin omasta itsestäkin. Sitten oppii niin kuin ymmärtämään muitakin. Eli varmaan niin kuin, jos ajattelee, että on elämänkokemusta, kyllä, on työkokemusta, kyllä, on ollut jos jonkinnäköisessä keitossa mukana, kyllä, niin sitten kuitenkin vielä oppii itsestä jotakin, niin et varmaan osannut odottaa sitä. En osannut odottaa ollenkaan, että niin, niin paljon vielä on ja varmaan on paljon vielä oppimistakin, mutta niin kuin sieltä jo tuli niin, kuin niin paljon sitä, että hitsi, ei ole ikinä niin kuin tarvinnut edes ajatella semmoista, mutta kun että on miettinyt, että no teinköhän nyt näitä tilanteita aina, että miten on, mutta että se on niin kuin helpottavaa tai niin kuin tavallaan itselle sitten niin kuin pitkässä juoksussa niin kuin jälkikäteen opiskelu, että niin kuin on poikinut niitä asioita, että niitä ei heti välttämättä silloin. Ne tuli niin iholle, että ei niitä niin kuin tajunnut ja niin kuin sitten pikkuhiljaa niin kuin sisäisesti. Nyt ymmärtää niin paljon paremmin. Niin, eli kun nyt on vähän etäisyyttä niihin opiskeluun ja siihen aikaan, niin sillä tavalla sitten tunnistat niitä, niin kyllä, mitkä on jäänyt. Niin kyllä, niin että ne nousuu niin kuin pintaan sieltä ne asiat, että mitkä niin kuin erityisesti on koskettanut siinä opiskeluaikaa. Onko jotain, mitä niin kuin haluaisi sanoa, jos joku miettii tämmöistä monimuoto-opiskelua ja ei ole vaikka työpaikkaa, niin minkälaista viestiä voisit kertoa? Ehdottomasti niin ei muuta kuin hakemaan paikkoja, rohkeasti lähteä, että ainakin niin kuin itse ajattelen oman lähtökohtaa silloin, että olin kyllä hyvinkin epävarma sitten niistä kaikista, mutta sitten, sitten kun se lähti, niin kuin, että se antoi kyllä niin paljon, että en ole katunut päivääkään, että on niin kuin opiskelukipinä. Olen miettinyt tässä, että voisi vaikka lähteä jatkamaan jotakin opiskelua, että ei niin kuin ala, kun se opiskelemaan oppiminen tuntui niin hankalalle. Mitä pitemmälle opiskelua meni, sen enemmän rupesi kiinnostamaan, ja sitten kun se loppui kokonaan, niin sitten sitä niin kaipasi. Niin, eli ihan hieno kyllä prosessi. Niin, joo, kyllä. Saitko riittävästi ohjausta? Että tietysti ryhmän tuki oli, mutta tuntuuko, että saitko myös muuten ohjausta? Sitten, kyllä, minä sain. Olisiko toivonut niihin enemmän jotakin? No en, että niihin, mihin minä tarvitsin niin
ohjausta ja apua, niin niihin minä sain ihan, että pääsin sitten niin kuin itse jyvälle asiasta. Että oli tilanteita, että ei niin kuin oikein ottanut mitenkään ja mitenkään, mutta vastuuopettaja antoi hyvät ohjeet, niin sitten vaan, ja on sisukas, niin itse hyvin etin asioita, että en rupea ihan joka piiputusta kyselemään. Ja varmaan semmoista itseohjautuvuutta ja omaa aktiivisuutta tosi paljon vaatii. Kyllä vaatii. Mutta sitten antaakin, jos sen ottaa. Niin kyllä, kyllä. No, jos miettii, niin kuin, minullahan itsellä oli silleen hyvä tilanne, kun minulla oli sitä aikaa sille ja sitten on semmoinen perussana, että monella sitä elämässä sattuu aina niin kuin, että ei ole aina niin virkeä eikä jaksa niin, tehdä niitä niin opiskeluaikana niin, että itselläkin siinä oli semmoisia surullisia tapahtumia, niin kannattaa aina ajatella, että kun, jos ei ole sitä viilinkiä opiskella sillä hetkellä, niin ei väkisellä yritä, kun odottaa se hyvä viilingi. Ja ainakin itselle tuli silleen, että no en kyllä nyt jaksa, enkä aivot sano mitään. Mutta sitten kun se tuli se viilinki, niin sitä pahto tehdä niin kuin ihan yhteen putkeen. Niin, ja ei kun pääs vain kiinni asiaan. Että niin kuin semmoista itsensä kuuntelua ja semmoista, että ei.